K-juna. Kello 7.27. Raiteelta 4. Arvioitu lähtöaika on kello 7.33. Raiteelta 4. Myöhästymisen syynä veturin kuljettajan paskahätä. Yksi vituttava asia on se, kun sä tuut kaupan ovesta ulos. Ja heti sun silmien edessä on yksi tai kaksi vastaantulijaa törmäyskurssilla. Et ei niinku voi tämmöisessä liikenteen solmukohdassa ajatella muita. Jos autoilijat ajais samalla tavalla kuin ihmiset kävelee siinä kaupungin osassa, missä mä asun, niin meillä olisi autoromuttamot täyttyneet kuin kirkkonummen lähijunat iltapäivisin. Nyt kun Euroopassa ja maailmalla leviää tää Kiinan tuliainen, niin mä oon ihan eri tavalla saanut kokea ihmisten huolimattomuutta, kun mä oon käynyt hakemassa jääkaapin täytettä tartunnan varalle. Mut mä oon siis pohtinut sitä logiikkaa, jossa ihmiset käyttäytyy itsekkäästi juuri siellä, missä on eniten liikennettä. Ohjaakohan niiden käytöstä jonkinlainen fatalismi? Tai siis sellainen asenne, että kun me kuollaan kaikki muutenkin, niin ei ole väliä sillä, kuinka varovainen mä oon. Vai onko tässäkin taustalla joku semmonen minä-minä-ajattelu? Vai onko tässäkin vaan kyse typerästä oletuksesta, että se vastaantulija ehtii väistää kumminkin? Mulla taas on ehkä päinvastainen ongelma. Mä mieluummin koetan pitää jonkinlaista etäisyyttä. Siis muulloinkin kuin tässä epidemiatilanteessa. Koska muillakin kuin mulla pitää olla aikaa reagoida, jos edessä on vaikka jotain, miltä pitäisi paeta. Kuten vaikka puukkoja heilutteleva viuhahtajanarkkari tai joukko kananmunateollisuutta vastaan hyökkääviä soijapoikia. Se ihan oikeasti lisää onnettomuusalttiutta, kun ihmiset aina kävelee kosketusetäisyydellä toisistaan. Ja koronan takia se on jopa kohtalokasta. Ei tosin välttämättä niin vaarallista kuin yhden toisen ilmiön tapahtuminen. Mikä helvetin juttu se on, kun ihmiset rämpittää lähijunissa sitä vihreää painiketta, ennen kuin se juna on lähelläkään pysähtymistä? Eks ne tosiaan tunne jaloissaan sitä, kun se juna nyt kähtää pari millia taaksepäin pysähdettyä? Tai kuvitteleeko ne, että se rämpytys mukamas nopeuttaisi junien ovien avautumista? No, minä voin siihen vastata, että ei nopeuta! Toinen vituttava juttu on se, että aletaan mennä niille oville junan hidastuessa, eikä ensin katsota, että onko se juna lähelläkään asemaa. Käpylästä Pasilaan mentäessä tätä tapahtuu ehkä 2 kertaa viikossa. Ei voida katsoa ikkunasta ulos, vaan mennään heti seisomaan sinne oven eteen. Ja sit valitetaan, kun veturin kuljettajat rollaa. Ei sillä, että mäkään aina nielisin purematta junien ongelmia, mut meillä PK-seudulla raiteet on toistuvasti niin kovassa käytössä, että siellä lähijunat saa toisinaan tehdä tietä kaukojunille. Tällöin sen junan on pakko hidastaa, tai jopa pysähtyä hetkeksi. Eikä tähän edes tarvita mitään isompaa häiriötekijää, kuten vaikkapa sinistä kuoleman ruutua linnunlaulun asetin laitteella, ratakiskoihin sammunutta pultsaria tai hormonihekumoissaan häiriköivää teinilaumaa ilkivallan teossa. Ylipäänsä kun kuljetaan julkisilla, niin pitää muistaa mennä sillä oletuksella, että jotain menee kuitenkin pieleen. Ei pitäisi laittaa sitä omaa elämää ja aikataulua niin vitun tiukalle, että joka myöhästymisestä raivotaan somessa kuin 3-vuotiaat karkkihyllyllä. HSL:n sivuillakin todetaan, että mainitun yhteyden toteutumista ei voida taata. Busseissa aikataulut vetää vielä pahempaa väkkärää kuin junissa, kun niiden matkoissa saattaa olla ties millaisia etanakuskeja tai rattijuoppoja välissä. Mä oon edelleen jäytänyt se asia, että mulla oli vähiten tukea siinä vaiheessa, kun mä olisin sitä eniten tarvinnut, eli teininä. Jotenkin musta tuntuu, että lapsuusvaiheessa ihmisellä on vielä sellaisia kysymyksiä mielessään, johon vanhemmat jaksaa vastatakin. Mut heti kun täällä alkaa tulla aikuistumisen murheita, niin sit ollaankin joko liian kiireisiä tai poissa olevia. Ja musta myös tuntuu, että tää johtuu vanhempien uskaltamattomuudesta sanoa lapsille asiat suoraan. Tytöt saa aina seuraa, pojan pitää olla miehekäs, mutta ei kuitenkaan niin miehekäs, että loukkaisi feministejä. Tytöt tykkää, kun niitä jahdataan, vaikkei ne sitä sano ääneen. Koulusurmia tekevät pojat saavat ihailevia viestejä vankilaan. Mä suoraan sanoen toivoisin, että vanhemmat olis nykyistä rohkeampia heittäytymään inhorealisteiksi, jotta niille teinilapsille ei tulisi incel-vaihetta. Ja jotta ne sitten olisi valmiita tekemään päätöksiä realiteettien, eikä satujen pohjalta. Kiusaamisenkin suhteen mä kehottaisin vanhempia olemaan totuudenmukaisempia. Koulut ovat oppivelvollisuuslainsäädännön seurauksena syntyneitä pakkolaitoksia, joissa ketään ei kiinnosta muu kuin se, että kaikki suorittavat niin sanotun oppimäärän. Tämä tarkoittaa myös sitä, että kiusaamisongelmiin ei yksinkertaisesti jakseta puuttua, koska kaikki tietää, että peruskoulusysteemin olennaisinta ongelmaa, eli sitä itseään, ei voi poistaa pelkästään kiusaamiseen puuttumalla. Teiniä kannattaa hyvissä ajoin valmistaa siihen, että koulukiusaaminen ei johdu hänestä yksinomaan, vaan että se on laiminlyötyjen nuorten tapa kerjätä verta nenästä ja uhriutua tiukan paikan tulleen. Nuorelle kannattaa myös kertoa, että laki suojelee myös näitä ihmisperseitä, minkä takia suurin osa ihmiskunnasta kärsii narsistien ylivallasta ja sen tuottamasta kärsimyksestä kaikilla sektoreilla, mikä useimmiten myös estää lahjakkaidenkin nuorten pääsyä elämän syrjään kiinni, mitä yhteiskunnan auktoriteetit ovat sitten
ihmettelevinään, ikään kuin heillä ei olisi sormiaan pelissä. Nuorelle kannattaa idealismin sijaan opettaa myös, että itsekkyys on valtavirtaa. Tämän tajuttua nuori sitten joko juuttuu incel-vaiheeseen, hankkiutuu YH-äidiksi parempiansa kustannuksella, heittäytyy vittumaiseksi yliopistokampusten profeetaksi, tai jättäytyy suosiolla yhteiskunnan ulkopuolelle, tehdäkseen slideshow-tyyppisiä videoita, joilla mukamas on joku kohdeyleisöön palvova tarkoitus, mutta jotka takuulla saavat kriitikot huolestumaan nuorison haluttomuudesta ryhtyä poiskuolevien narsistisukupolvien statussymboliksi. Te varmaan tiedätte sen tunteen, kun pitää käydä suihkussa, ja sä haluat edes hetken nauttia siitä lämpimästä vedestä. Kerrostalossa ei yleensäkään tule lämmin vesi ongelmaksi, mutta haja-asutusalueelta mäkin muistan, kun vanhemmat kävi toisinaan muistuttelemassa, että älä luttaa sitä lämmin vesi kaivoa loppuun. No miksei sitten vittu vaan tehdä isompaa kaivoa, jos on selvää, että tyypit tykkää lämpimästä vedestä. Afrikan kyläläiset vois hyötyä tuosta kaikesta vedestä. Niin ja mitä ne tekee, kun ne pääsee tänne hakemaan parempaa elintasoa? Ne lyö valkoisia lättyyn ja alkaa vaatia uutta apartheidia meille, jotka alun perinkin loimme tämän niin sanotun paremman elintason, ja joille ne pikemminkin olisi kiitollisia. Siksi toisekseen, mä en valinnut mun syntymistä semmoiseen maailmaan, jossa valkoisuus ja miessukupuoli antavat joillekin tekosyyn alkaa ahdistelemaan. Joten yhtä hyvin mä saan nauttia kuumasta suihkuvedestä, vaikka lopun ikäni, tai luopua siitä, ja saada vastineeksi ilmaisen haulikon sekä koulutuksen sen käyttöön. Anyway, tilanteesta riippuen mulla menee suihkussa käydessä joko kolmannes tai puolet ajasta pelkkään nautiskeluun. Enkä mä voi sille mitään, jos mua ahistaa olla osa tätä paskaa maailmaa, jossa vuosikausienkaan pyllistely muille ihmisille ei tee musta miljonääriä, mikä mahdollistaisi mulle paskojen haistattamiset valkokaulusronkkareille sekä vapautumisen mahtavan kasarimusan tekemiselle hautaan asti. Joten hihulit pysytelkööt poissa mun tieltä ja antakoot minun nauttia siitä, minkä Suomen pahoinvointivaltio on mulle iänkaikkisesti velkaa. Jostain vitun syystä mulla on lapsuus mielessä joka vitun päivä. Siis etenkin vuodet 98 ja 2000. Siihen aikaan me leikittiin kavereiden kanssa sotaleikkejä pyssyjä muistuttavilla kepeillä. Painittiin hiekkakentällä toistemme päällä. Tai kisattiin keinuissa siitä, kuka keinuu korkeimmalle. Applen koneessa oli kans ihan vitun mahtava design. Ja mulla on onneksi vielä jäljellä mun isän vanha iBook siltä ajalta. Samoin kuin muistot siltä ajalta, kun se asui yhdessä Suomen korkeimmista kerrostaloista. Mutta oli silläkin aikakaudella omat miinuksensa. Mä muistan vielä senkin, kuinka VTC-iskuista puhuttiin välitunnilla. Samoin kuin Myyrmannin kauppakeskuksen pamauksessa. Mut syystä tai toisesta silloin oli paljon helpompaa olla positiivinen. Vaikka silloin ei ollut mitään tietoakaan somesta, saati mistään muusta nykyajan itsestäänselvyyksistä. Niin silloin mun oli myös huomattavasti helpompi olla onnellinen. Tietokonetiloja kutsuttiin ATK-luokaksi, ja itse tietokoneetkin oli harmaita ja paksuja muutaman kilon möhkäleitä. Ja lähes kaikki näytöt oli kuvaputkinäyttöjä, joista videokuva toistui päätä särkevällä tavalla 50 Hz välkynnällä. Leikkarit liitettiin SCART-liittimellä ja RCA-kaapeleilla telkkariin, ja me pelattiin Broidin ja kavereitten kanssa Roll Gage-nimistä peliä Fatboy Slimin soidessa taustalla. Mä saatan ehkä paljastaa liikaa, mutta se oli oikeasti parasta aikaa ikinä. Ainakin silloin mä olin vielä liian tyhmä tajutakseni, miten paskalla pohjalla koko perheen elämä oli kulissien takana. Ja nykyään mä vaan maksan velkaa siitä, ettei lapsena saati nuorena saanut kunnon pohjaa mihinkään, vaan kaikki pyöri muumien ja pleikkarin varassa. En mä tiedä, miten mä pääsisin töihin. Mutta yhtä lailla mulla olisi niin kova paine saavuttaa se niin sanottu ihanne elämä, että mulla ei vaan ole malttia kaikkien siihen vaadittavien taitojen opiskelua. Ja samalla, kun se ansaitsematonta elämäänsä nauttiva eliitti mieluummin vittuilee mulle, kun viitsii pitää päänsä kiinni tai edes antaa mitään vinkkejä, niin tässä sitä ollaan. Jumissa 90-luvulla. Ja siinä, että raha ratkaisee kaiken. No, ainoa hyvä puoli nykyhetkessä on se, että mä voin tehdä omia videoita. Siinä missä mun lapsuudessa semmonen tän tyyppisten videoiden teko oli mun lähtökohdilla pelkkää kaukaista skifi-fantasiaa. Tosin ei nyt silläkään, etteikö tällä videoiden teko tavalla olisi hintansa, koska sekin perustuu näennäisesti ilmaiseen alustaan, joka vuosi vuodelta kusettaa ja sortaa käyttäjiään yhä vittumaisemmilla toimilla. Aika moni meistä joutuu toisinaan tilanteeseen, missä meidän täytyy todistaa meidän henkilöllisyys jollain muovikortilla tai pienellä asiakirjalla, joka valtion mielestä on pääsylippu sinne tai tänne. Mä en oo onneksi joutunut vähän aikaan, mutta mä oon kumminkin päättänyt uusia mun vanhentuneen henkilökortin siksi, että mä saatan tulevaisuudessa tehdä tuotetilauksia ja noutaa niitä kaupasta, siis parempina aikoina, ei nyt. Yksi asia mua silti ihmetyttää. Miksi passeissa ja henkilökorteissa on vanhentumisaika? Miksei ne voi olla elinikäisiä niin kuin Kela-kortit? Toisekseen, miksi mä joudun käymään poliisilaitoksella todistamassa mun vapautuksen asevelvollisuudesta? Jos mä oon aikaisemminkin saanut henkilökortin ilman tämmösiä tositteita. No onhan se poliisille varattu aika toki lyhyt. Mutta silti, pankkikorteissa on vieläkin lyhyempi voimassaolo. Maksimissaan 3 vuotta. Mä olin ehtinyt nostaa ihan vitusti käteistä siltä varalta, että mun vanha kortti lakkaisi toimimasta ennen kuin uusi saapuisi postissa. Mä en myöskään googlettamalla löytänyt ainakaan suomeksi vastausta, jonka mä lopulta sain toiselta henkilöltä. Pankkikortti on voimassa vielä sen kuukauden ajan, mikä näkyy sun kortissa viimeisenä kuukautena. Eli sen ajan sä voit kaikessa rauhassa
rauhassa odottaa, että posti tuo sulle uuden kortin. Minkä jälkeen sä vaan aktivoit sen uuden mobiilipankissa ja leikkaat kahtia sen vanhan. Tosin mä kyllä suosittelen, että ennen vanhan leikkaamista sä käyt testaamassa sen uuden toimintaa lähimmällä automaatilla. Just in case. Sekin on nimittäin mahdollista, ettei se uusi kortti lähdekään toimimaan sen aktivoinnin jälkeen. Jolloin sun pitää olla yhteydessä pankkiin ja aloittaa päiväkausien sählinki sen eteen, että sulla on jatkossakin maksuväline. No, mä vähän luulen, että tässä taisi olla tämän videon asiat tällä kertaa, joten eipä kai sitten muuta kuin että näkemisiin, kuulemisiin, säveltämisiin, piirtämisiin ja editoimisiin. K-juna, kello 7:27, raiteelta 4, joka on estänyt muita junia kulkemasta, on peruttu. VR ei myöskään pysty, saati halua hyvittää vahinkoja, joita mahdollisista työpaikan menetyksistä aiheutuu. Sillä hallituksemme on suuressa viisaudessaan vierittänyt vastuuta liikennevirastolle, minkä takia rataverkko on huonommassa kunnossa kuin ne 70-lukulaiset homekoulut. Mä myös karkasin sairaalasta ja mulla on 10 sekuntia elinaikaa ennen kuin mä tukehdun tähän hengen ahdistukseen. Me kuullaan kaikki saatana ja nuoriso on pilalla. No niin, ja hyvät matkustajat. Tarkempien tutkimusten jälkeen on selvinnyt, että junien kulkua ei niinkään estänyt työntekijöiden taukoajat, vaan vika italialaisen Tunariano-nimisen yhtiön meille toimittamassa tietosysteemissä, johon yhtiö unohti rakentaa manuaaliohjauksen. Seuraava juna saapuu raiteelle 5 km/h niin täytenä, että matkustajia kehotetaan joko haistattamaan vitut pomolle tai kiipeämään junan katolle. Tai no, nythän sitä junaakaan ei ole tulossa, joten jääkää suosiolla kotiin ja hyvät päivänjatkot.